videolla mä meinaan vastata kysymykseen, joka on askarruttanut meitä lähes jokaista. Ainakin minulta se on vienyt monet yöunet. Ja kysymys kuuluu, vieläkö se viinaralli kannattaa? Etenkin sinne Latviaan. Otetaan selvää. No niin, trippimittari on nollattu. Eiköhän ajeta laivaa. Ei mitenkään huippuhyvin lähtenyt käyntiin tämä reissu. Nimittäin laiva oli puolisen tuntia myöhässä. Ja sitten siitä Tallinnasta ulos pääseminen kesti sen toisen puoli tuntia nyt. Ensimmäinen tunti oli mennyt eikä ollut käytännössä liikuttu mihinkään. Niin nyt on jo melkein kiire sinne superalkoon ennen kuin se menee kiinni. Sehän sulkeutuu 10 ja kello on nyt 7. Täytyy kaahata, että jää vähän aikaa shoppailla. No niin, täällä sitä ollaan. Superalkossa. Ja mitäs siihen trippiin tuli joku 194 kilometriä tai sitä luokkaa. Ja nyt aikaakin jäi vielä reilu tunti shoppailuun. Ja ensin täytyy aloittaa tällä pullon palautusshowlla. No niin, kauppa on kiinni ja takaluukko on täynnä kaljaa. Täytyypä vähän alkaa käymään noita kuitteja läpi, että mitä sitä saatiin ja millä rahalla. Kaljaa ja lonkeroa ja kirkkaitakin löytyi jokunen pullo. Ja vähän skumppaa, yksi laatikollinen. Katsotaan. Viinarallia suunnitellessa on myös syytä ottaa huomioon, että Virossa polttoaineen hinta on aika selkeästi halvempi. Tänään aikaisemmin päivällä Helsingissä dieselin hinta oli noin 10 senttiä kalliimpi kuin täällä. Ja eipä tonne Latviaan kannata millään bensarosvolla lähteäkään. Että kyllä se melkein dieseliauto pitää olla. Että se vähäkään kannattaa. No niin. Nyt onkin juhannus ja melkeinpä 3 viikkoa kulunut tästä Latvian reissusta. Ehkä viimeinkin on aika käydä läpi näitä kuitteja, että mikä maksoi ja miten paljon. Niin aloitetaanpa oluesta. Katsotaan. Nythän ostettiin 2 olutta. Tätä. Ja sitten käytännössä halvinta, mitä löytyi, Apostelia. Ja Aposteli maksoi 10 keissi. Plus tietysti pantit, eli 2,40. Eli 12,40 per lodju. Ja pantithan tietysti saa takaisin, jos menee käymään Latviassa superautossa uudelleen. Mutta kuitenkin meidän on nyt laskettava se tähän ostohintaan mukaan. Ja laivalla halvin kalja yllättäen taisi olla Sandelsi 18,50. Ja siihenhän ei tule pantteja päälle. Elikkä
mitä se nyt kattois, semmonen 6 euroa per keissi joka tapauksessa säästöä. Elikkä tässä tapauksessa montako laatikkoa sitä nyt ostettiin, hetkinen. 16 laatikkoa olutta, eli 6 euroa jokaista laatikkoa kohden, niin tuleehan siitä. Ja sitten, mitä muuta ostettiin? Ostettiin Hartwallin normaali originaalia, ja se maksoi 22,90 per lodju, ja siihen tietysti kas pantit päälle. Ja olisikohan se laivalla ollut 28,90 tai semmoista. Elikkä siitäkin jonkin näköinen säästö kyllä. Ja sit ostettiin sitä uutta Lemonadea Hartwallin. Se maksoi 25,99. No, laivalla taas oli joku 30-31 jotain sitä luokkaa. Ja mitäs muuta? Sitten mennään esimerkiksi Minttu Blackiin. Minttupullo noin 12 euroa. Minttu Twist polkka olisiko ollut 8 euroa. Sitten no siideriä. 1 laatikko ostettiin parikymppiä. No tällaisella määrällä nyt ei ole niin väliä. Mut sitten esimerkiksi Hendrick's Gin. Litran leka giniä. Superalkossa 41,50. Laivalla taisi olla tarjouksessa 51. Jotakuinkin. Sitten mitä muuta ostettiin? Kahviliköörejä, eli tätä. Ne oli vaivaiset 4 euroa 39 senttiä pullo. No enpä laivalta löytänyt nyt ihan vastaavaa, mutta kuitenkin siellä ehkä noin luokka 10 pullo. Sitten ostettiin tästä suklaalikööriä, sama, no vielä vähän halvempi, 4 euroa 29 senttiä. Sitten mitä muuta ostettiin? Tämmöstä kermalikööriä, niin Baileys-tyyppistä, 4,99 per pullo. Laivalla taas varmaan 10 luokkaa. Sitten mitäs muuta? Sitten tietysti ostettiin syntymäpäivän juhlille tämmöstä kuohuviiniä. Ja silloin oli vähän vaikea löytää vertailukohtaa sieltä laivan tax-freestä, koska tässä tapauksessa 12 pulloa kuohuviiniä maksoi 40 euroa 68 senttiä, eli 3,39 per pullo. Tällainen paras venäläinen champagne, 40 euroa laatikko. Niin sille tosiaan nyt ei oikein löydy semmoista vertailukohtaa, mutta kuitenkin. Kyllä tässä nyt semmonen fiilis tästä jäi, että polttoainettahan tietysti Tallinnasta kun ajaa sinne Latvian rajalle, niin meni semmosen, jos laskee kulutuksen mukaan 5 litraa 100, mikä on varmaan aika lähelle tommoselle pihille dieselille, niin mitäs siitä nyt tuli? Tulisiko siitä jotain 30 euro luokkaa, koska Eestissähän dieseli maksoi sen 1,50, oliko 1,52 ja 9, että no silloin just siinä päivänä sattui olemaan edullinen hinta kyllä Helsingissäkin, ja Helsingistäkin sai dieseliä halvimmillaan 1,61 tai jotain sitä luokkaa. Elikkä, mutta yleensä on kyllä vähän kalliimpaa meillä. Niin jos 30 euroa meni dieseleihin, niin ei sitä kovin montaa laatikkoa kaljaa tarvitse ostaa, kun
se jo lyö leiville. Elikkä siis lopputulos on se, että kyllä kannattaa. Niin kuin joku viisas on joskus sanonut, että ryppääminen kannattaa aina. Ja hyvää juhannusta, by the way.